Hyvää iltaa, hyvät katsojat. Hyvää iltaa, hyvät katsojat. Nyt on jälleen tullut se aika vuodesta, jolloin Suomen kansaan iskee niin sanottu Euroviisukuume. Ja todella jännittävä ja tärkeä vaihe on edessämme juuri nyt, sillä tänä iltana ratkeaa, mikä sävelmä lähtee edustamaan Suomea Eurovision laulukilpailuihin vuonna 1988. Kilpahan pidetään tänä vuonna Dublinissa, Irlannissa, vappuaattona. Tänään kuulemme 12 kilpailusävelmää, jotka ovat läpikäyneet 3 eri ammattiraadin tiheän seulan läpi. Kaiken kaikkiaan koko tähän sävellyskilpailuun osallistui 233 sävelmää, joista nämä 12, jotka kuullaan tänään, katsottiin kaikkein parhaimmiksi. Ja sitten kun kaikki 12 sävelmää on kuultu, otamme yhteyttä alueraateihin ja voittajakappale on tiedossamme jo tänä iltana. Mutta todellinen Euroviisutunnelma tuskin edes syntyisi ilman erästä kantavaa voimaa. Voimaa, jota ilman koko Suomen Euroviisuperinne tuskin edes olisi olemassa. Ja hän on tietysti kapellimestarimme Ossi Runne ja orkesteri. Ensimmäinen kilpailukappale on nimeltään Nauravat silmät muistetaan. Sen on säveltänyt Pepe Wilberg ja sanoittanut Kirsti Wilberg. Ja sovituksesta vastaavat Kassu Halonen ja Christian Järnström. Nauravien silmien takana on yhtye, joka kävi kokeilemassa Euroviisu-estradia jo viime vuonna. Ja yhtye on tietysti Boulevard. Toisien joukossa helppo on kulkea yksin. Ihmisen kuoria tyhjiä kohdata vaan. Outoja ilmeitä, kylmiä katseita, muutamat ilmeettä aivan. Katsovat, kulkevat, tuskinpa kuulevatkaan. Astutaan ulos kuoresta uuteen maisemaan. Avataan korvat kuulemaan, rohkeasti vaan rentoudutaan. Heitetään jännitys pois ja nauretaan. Nauravat silmät muistetaan, ilmeikkäät vaan huomioidaan. Ihmisten kuorista, vanhoista, nuorista, kaikki on toisinaan yksin. Kaikkien huoli ja ystävyys helpottaa voi. Hauskoja ilmeitä, helliä katseita, uusia tuulia aivan. Katsovat, kuulevat, naurussaan riemu jo soi. Astutaan ulos kuoresta uuteen maisemaan. Avataan korvat kuulemaan, rohkeasti vaan rentoudutaan. Heitetään turha jännitys pois ja nauretaan. Nauravat silmät muistetaan, ilmeikkäät vaan huomioidaan. Pois ja nauretaan, nauravat silmät muistetaan, ilmeikkäät vaan huomioidaan.
Näin on kilpailu avattu ja raadit aloittaneet tiiviin työskentelyn. Kaikki 6 alueraatia istuvat eri puolilla Suomea asemapaikoissaan ja seuraavat tiiviisti kilpailukappaleiden esityksiä. Kerrottakoon nyt tässä yhteydessä, että ne henkilöt, jotka istuvat alueraadeissa, ovat aivan tavallisia suomalaisia kevyen musiikin kuluttajia, eivätkä suinkaan musiikin ammattilaisia. Ja alueraatien kokoon kutsumisesta vastaa Yleisradion aluetoimitukset. Mutta annetaan kilpailun jatkua ja raadeille töitä. Seuraava kappale on nimeltään Maata vaadin, taivaan rantaa. Säveltäjä on Jyrki Niemi, joka osallistuu nyt aivan ensimmäistä kertaa tähän sävellyskilpailuun. Jyrki Niemi on myös sovittanut kappaleen. Sanoittaja on Mika Sundqvist. Kappaleen tekijät esiintyvät itse myös lavalla ja heidän kanssaan on siellä Arto Rautajoki. Tässä yhteydessä haluaisin myös esitellä Yleisradion oman taustakuoron, joka tulee esiintymään sekä tässä kappaleessa että monessa muussa, jonka kuulette tänä iltana. Kati Bergman, Anita Pajunen, Martti Metsäketo ja Vesa Torppa. Kappaleen tulkitsee teille omaan raikkaaseen tyyliinsä teille kaikille hyvin tuttu laulaja, Tarja Ylitalo. Ole hyvä. Taas katson öistä maisemaa, jäi nokka vieru kulmantaa. On moni tietä kulkeissaan, vain omaa minä seuranaan ja taas katuvalon jää. Mun mies yöhön synkimpään. Monta kertaa tullut oot, on vuokse silmät valvoneet, pelänneet ja kironneet on suuni sua ja toivonut vaan ei naisen sydämeen. Lyöt noin haavan auenneen. Vaadin maata, vaadin taivaan rantaa, niitä suuni janoaa. En pyydä tietä lemmen laivaan, vain olkapäätä siihen pääni painasaan. Moni aamu tuonut on sun jäisen katsees kohpelon. Läheinen on etäinen ja tänään surun raunio nyt jää katukivilleen. Mun mies yöhön sateeseen. Vaadin maata, vaadin taivaan rantaa, niitä suuni janoaa. En pyydä tietä lemmen laivaan, vain olkapäätä
Eurovision laulukilpailujen sääntöjen mukaan tulee jokaisen osallistuvan laulun tulla olla esitetty maan omalla virallisella kielellä tai jollakin sen monista virallisista kielistä. Suomea ajatellen sanoitus voi siis olla joko suomenkielinen tai ruotsinkielinen. Ruotsinkielisiä sanoituksia on tässä kilvassa mukana 2. Vuorossa on seuraavaksi kappale Svart och vitt, jonka on säveltänyt ja sovittanut Veikko Samuli. Sanoituksen takana on Marita Lindqvist. Kappaleen esittää Helena Miller. Hyvin tuottelijana säveltäjänä tunnetaan Kari Kuuva. Niinpä hänellä on tässäkin kilvassa mukana peräti 2 kappaletta. Karin säveltämän ja sanoittaman kappaleen Tää kaipuu on sovittanut Kai Westerlund. Kaipuusta kertoo meille laulaja, joka on aina edustanut hyvin vahvaa suomalaisuutta, Kari Tapio. Lavalla nähdään myös kitaristi Olli Haavisto. Kari Tapio ja Tää kaipuu. On jälleen jäänyt huoneeseen, mä halpaan yksinkertaisen. Ja mulla on vain kaipuu. Ei murheet paina mieltäin mun, taas kaivoin esiin kuvas sun. Näin mulla on, tää kaipuu. Ja tuskin onkaan mitään kauniimpaa kuin kaipuu yhteinen.
Myös toinen valvoo, odottaa ja tiedän, tunnen sen. Ja aamun tullen matkaaleen, kun jatkan kiitän mielessä. Kun mulla on tää kaipuu. Ja tuskin onkaan mitään kauniimpaa kuin kaipuu yhteinen. Myös toinen valvoo, odottaa ja tiedän, tunnen sen. Niin monet illat muistan sen, ne kului tyhjää etsien. Nyt mulla on tää kaipuu. Taas aamun tullen matkaa näin, kun jatkan kiitän mielessä. Kun mulla on tää kaipuu. Kun viimein päätän kierroksen ja suuntaan kotiin, tiedän sen, et sulla on, et mulla on tää kaipuu. Et sulla on, et mulla on tää kaipuu. Varmasti kaikki muistavat, että viime vuoden Euroviisuissa Suomea edusti Petri Laaksosen kappale 100 salamaa. Hänen laulunsa edusti Suomea myös vuonna 1985, jolloin Sonja Lumme lauloi Eläköön elämä. Ja Petri on tarttunut Euroviisuhaasteeseen tänäkin vuonna, ja hän on säveltänyt kappaleen, jonka nimi on Amor, Amor. Laulun sanat, jotka epäilemättä liittyvät rakkauteen, on kirjoittanut V.P. Lehto. Ja laulun ovat sovittaneet Kari Kuusamo ja Petri Laaksonen. Laulun tulkitsee teille taiteilija, joka koki Euroviisut tositilanteessa Münchenissä vuonna 1983. Silloin hän Suomea edusti Kari Kuusamon kappale Fantasiaa, ja sen lauloi Ami Aspelund. Tänään lavalla nähdään Amin kanssa Risto-Pekka Alhainen, Hannu Sorsa ja Petri Laaksonen. Mutta nyt Amor, Amor ja Ami Aspelund. Yölamput syttyvät satamaan ja hotelleissa tango soi. On aika lähteä kulkemaan, en enää itseni kanssa mä seurustella voi. Ei näillä kaduilla itketä, silmiä peittää musta jää. Ja varjoissa yön me sokeat emme sua näe. Amor, amor, jos olet elossa, lennä yksinäisten luo. Lapsesi täällä elää pelossa, meille toisen turva tuo. Amor, amor, tule ja lämmitää, hieno kainalosi kylmä maa. Leveä jousesi jännitä.
jatkan matkani sateeseen ja käännän kasvoni vasten tuulta hyytävää. Monet sydämet toivovat, voi jospa alkais aika uus. Ja väistyisi pois tää ihmisten rakkaudettomuus. Amor, amor, jos olet elossa, lennä yksinäisten luo. Lapsesi täällä elää pelossa, meille toisen turva tuo. Amor, amor, tule ja lämmitä, hieno kainalosi kylmä maa. Leveä jousesi jännitä ja anna meidän rakastaa. Kasvoni käännä jo aurinkoon ja anna voimaa elää, amor. Vieläkö muuten muistatte, milloin ja missä Euroviisut järjestettiin aivan ensimmäisen kerran? Aika on tosin vierähtänyt, sillä viisut käynnistyivät jo vuonna 1956 Luganossa, Sveitsissä. Suomi ei tosin ollut vielä mukana moneen vuoteen. Ensimmäisen kerran viisut nähtiin Suomen televisiossa vuonna 1960 ja ensimmäisen kerran Suomi osallistui viisuihin vuotta myöhemmin eli 1961. Ja silloinhan edustuskappaleena oli Eino Hurmeen Valoa ikkunassa, ja sen lauloi Laila Kinnunen. Mutta palatkaamme tähän päivään. Matti Siitonen on vanha tekijä Euroviisukuvioissa. Ja tänä vuonna Matti Siitonen on mukana säveltämällään ja sanoittamallaan laululla Vielä jaksan odottaa. Sovituksen on tehnyt Olli Ahvenlahti. Kappaleen esittää vanha euroviisuilija Sonja Lumme. Kuinka monta kertaa voikaan luottaa toiseen ihmiseen? Kuinka monta kertaa huomaa oman toiveen rauhalleen? Ei hän kaikkea saa, ei voi toista omistaa. Turhaan ehkä odottaa. Aivan äskettäin kun kerroit, minkä kaiken arvasin, riipaisevan tunteen koin. Se sattuu niin ja mietinkin, jos jatkaa voin. Kai vielä sentään jaksan odottaa. Toivoa voin aikaa parempaa, vaikka monta kertaa pettyisin. Odottaa mä jaksan kuitenkin, mutta sattuu niin, se sattuu niin. Onnelliset hetket, jotka joskus viettää kanssa sain, aina säilyy muistoissain. Ja tuntuukin, kuin pelkäisin nyt tunteitain. Mut vielä sentään jaksan odottaa. Toivoa voin aikaa parempaa, vaikka monta kertaa pettyisin. Odottaa mä jaksan kuitenkin, mutta sattuu niin, se sattuu niin. Ja tiedän vaan, mun täytyy uudestaan taas uskaltaa, niin uskaltaa vain.
Tähän mennessä on kuultu 6 kilpailukappaletta, joten nyt ollaan jo puolessa välissä. Ja sitten kun kaikki 12 on kuultu, otamme yhteyttä alueraateihin, jotka istuvat 6 eri kaupungissa. Ja raadit ovat Rovaniemellä, Turussa, Jyväskylässä, Kajaanissa, Helsingissä ja Joensuussa. Kussakin raadissa on 9 jäsentä ja ikäjakauma kulkee melko tasaisesti 15 ja 60 ikävuoden välillä. Ja kerrottakaa nyt vielä kerran, että nämä raatilaiset eivät ole musiikin ammattilaisia, vaan aivan tavallisia musiikin kuluttajia. Eikä näillä raatilaisilla myöskään ole minkäännäköisiä yhteyksiä äänilevyteollisuuteen. Myös ruotsinkielinen väestö on huomioitu raatien kokoonpanossa. Ja nyt 7. kilpailukappaleeseen. Se on pitkälti Esko Toivosen käsialaa. Hän on sekä säveltänyt että sanoittanut laulun nimeltä Uuteen elämään. Sovituksen Esko Toivonen on tehnyt yhdessä Risto Asikaisen kanssa. Kappaleen tekijät esiintyvät lavalla, mutta varsinainen solisti on Tauski Peltonen. Sinä yönä satoi maahan ensi lunta. Jokin voima sai mut vielä soittamaan. Ilman sua oli vaikea saada unta. Siksi pyysin sua tänne tulemaan. Mä sain sut takaisin ja silloin lupasin. Nyt kaiken paljon helpommaksi muuttaisin. Uuteen elämään tää polku meidät johtaa. Sen sulle tahdon näyttää, enkä tyydy vähempään. Uuteen elämään se kirkkaana jo hohtaa. Oot antanut sä mulle uuden määränpään. Aion liian monet katseet, joilla aikaisemmin saatoin haavoittaa. Unohtaa tahdon kaikki turhat lauseet, jotka sanovat pahemmin kuin ne tarkoittaa. On siitä ikuisuus ja poissa katkeruus, mut täyttymyksen tunne valtaa aivan uus. Uuteen elämään tää polku meidät johtaa. Sen sulle tahdon näyttää, enkä tyydy vähempään. Uuteen elämään se kirkkaana jo hohtaa. Oot antanut sä mulle uuden määränpään. Sen selvästi mä näen ja luottavaisin mielin siksi luokses jään. Uuteen elämään tää polku meidät johtaa. Sen sulle tahdon näyttää, enkä tyydy vähempään. Uuteen elämään se kirkkaana jo hohtaa. Oot antanut sä mulle uuden määränpään. Uuteen elämään. Parhaimmat sijat, jotka Suomi on saavuttanut Euroviisuissa, on 6. sija vuonna 1973 Rauno Lehtisen kappaleella Tom Tom. Silloinen solistihan oli Marion Rung. 7. sija on lohjennut peräti 3 kertaa ja 8. sija 2 kertaa. Ja saa nähdä, kuinka käy tänä vuonna, kun osanottajamaita on 22 yhteensä. Rakas naapurimaamme Ruotsi sen sijaan on korjannut voiton 2 kertaa, Norja ja Tanska kerran. Joten Islanti ja Suomi ovat ainoat Pohjoismaat, jotka eivät ole vielä tuoneet voittoa kotiin toistaiseksi. Mutta sitä suuremmalla syyllä jatketaan voittajakappaleen etsimistä.
Seuraavaksi kuulemme sävelmän I November, jonka tekijä Roni Kamras on tuttu nimi viimevuotisista karsinnoista. Kappaleen on sovittanut Jack Mattsson. Ja ruotsinkielisestä sanoituksesta vastaavat Marita Lindqvist ja Benny Törnros. Ja kappaleen laulaa Benny Törnros. Det var väl i november. Du frös och det var grått. Vi gick och gick i blåsten den väg vi ofta gått. Du var så röd om kinden och vinden tog ditt hår. Det var så vägen sigande och stigen där vi går. I nattens tysta timmar vill jag drömma vad livet gav i höstens frusna dag. Det fanns en stig, det fanns en strand, men inget rum för oss när vi vandrade tillsammans, du och jag. Vi fortsatte att vandra i vårens ljumma regn, och himlen var vårt höga tak och molnen var vårt häng. Vi dansade en sommar, vi älskade i ljung, men det var himla stormande och svårt att vara ung. I nattens tysta timmar vill jag drömma vad livet gav i höstens frusna dag. Det fanns en stig, det fanns en strand, men inget rum för oss när vi vandrade tillsammans, du och jag. Det var ju i november. Du frös och det var grått, och ingen dera visste än vad vi tillsammans fått, vad vi tillsammans fått. Vaikka Euroviisuvoitto on sentään joskus osunut Pohjoismaihinkin, perinteiset voittajamaat ovat yleensä olleet perin keski-eurooppalaisia. Eniten voittoja on kahminut Luxemburg peräti 5 kertaa. Ranskalla on taskussaan 4 voittoa ja 1 jaettu voittosija. Samoin Englanti ja Hollanti ovat koonneet itselleen 3 voittoa ja kumpikin on lisäksi saanut 1 jaetun voittosijan. Myös tämänvuotinen isäntämaa Irlanti on pärjännyt hienosti, ykkössijoja peräti 3. Siinä siis Suomelle haastetta. Seuraavaksi kuullaan Pertti Niemen sävellys 1001 yötä. Sanoittaja on Jorma Toiviainen ja sovittaja Esa Nieminen. Kappaleen tulkitsee tuttuakin tutumpi laulaja Mikko Alatalo, mutta Mikon taustakuorossa laulavat myös Esa Nieminen, Matti Auranen ja Olli Harala. Mikko, olepa hyvä. Ensi kerran kun sut näin, räjähti mun sisälläin. Pirstaleita tässä vaan, nyt
hapisevin sormin. Enpä luullut mieheltä, erehtyvän reiteillä. Mutta juuri siksi niin kai kävikin. Jottuhat ja yksi yötä varmaan sun vuokses valvonut on. Ja päättänyt susta armaan. Saan paikkaan se tehtävistä vaikein olkoon. Siksi sanon hitto vie. Edessäin on hurja tie. Vaan mä muutakaan en voi. Mä paikkaan läpi harmaan kiven kuljen. Kun vain seuraa sydäntä. Järki silloin jättävää. Rakastunut mies on juuri sellainen. Ai millainen? Tällainen! Hei! Ja yksi yötä varmaan sun vuokses valvonut on. Ja päättänyt susta armaan. Saan paikkaa se tehtävistä vaikein olkoon. Pyydän älä leikin nyt. Lopeta jo kyräilyt. Olet 1001 yötä omanaan. Siksi sanon hitto vie. Edessäin on hurja tie. Vaan mä muutakaan en voi. Mä paikkaan läpi harmaan kiven kuljen. Kun vain seuraa sydäntään. Järki silloin jättävää. Olet 1001 yötä omanaan. Seuraavan kappaleen on sekä säveltänyt että sanoittanut Eeva Kiviharju, jonka monet muistavat lauluyhtyeestä Seidat. Eevan sävellyksen Tie on sovittanut Kai Westerlund. Tänä iltana on nähty kovasti kokeneita vanhoja viisun tekijöitä ja esiintyjiä, vaikka mukana on tietysti ollut jokin oudompi nimi. Mutta nyt nähdään myös solistina aivan upouusi kasvo. Hän on nuori musiikinopiskelija Jyväskylästä. Marjo Rii. Kätes löytää tiensä käteen mun, huules painuu huulilleen. Näin sylis päätin harhailun, sitä vaatii sydämeen. Huumaa ei tää ole nuoruuden, jalat maassa matkaa teen. Nyt silmiäin mä suljen, kaipaen mä eiliseen. Essäin tie auki on huoneisiin, auringon nousta saan siivin vaimakkain, jossa vierelläin kuljet vain. Essäin tie
sua vain etsinkin kautta teidän mutkaisten. Kotiin tullut on mä viimeinkin, kuin lintu läpi myrskyjä edessäin tie. Auki on huoneisiin, auringon sydämeen. Tahtois onneaan huutaa näin koko Seuraavan kappaleen säveltäjä Timo Tervomaa ja sanoittaja Turkka Mali tunnetaan myös laulajina. Ja heidän kynästään on lähtöisin kilpailukappale Mayday, Mayday. Sovituksen ovat tehneet Hannu Takala ja Jussi Halme. Laulun esittävät säveltäjä itse, laulaja nimeltään Timo Tervo, sekä hänen tyttärensä Jonna, kumpi sitten lieneekään kuuluisampi, isäkö vaikka tytär. Ja mukana on myös turkulainen lauluyhtye Beat. Kuunnellaan jo huutokaikaa, entelen jo uutta aikaa. Parempi on meidän tulevaisuus. Kaukaa sai nuo rauhan rummut, ylittää ne pellot kummut, valtaa sieluain. Ei toivottomuus. Maailma kaipaa rakkautta, on vain yksi suuri, mutta kuka yhdistäis kaikki kansat maan. Kyvyn siirtää suuret vuoret, omistaa vain lapset nuoret, ilman laulamaan. Ne tätä laulua saa. Kuule, kutsu Mayday, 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 maailma huutaa. Kuule, toistaa hei, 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 toivoa uutta. 1+1 on 2, 3 joukon jo saa. Kuule, kutsu Mayday, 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 maailma huutaa. Koska tunnen rauhan tuulen, milloin saapuvan sen kuulen kauas merkintaa, milloin soida se voi. Kun se kiertää maailman rantaa, niin se kauas kantaa, kun se huuliltaa taas lapsien soi. Kuule, kutsu Mayday, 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 maailma huutaa. Kuule, toistaa hei, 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 toivoa uutta. 1+1 on 2, 3 joukon jo saa. Kuule, kutsu Mayday, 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 maailma huutaa. Kuule, kutsu Mayday, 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 maailma huutaa. Kuule, toistaa hei, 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 toivoa uutta. 1+1 on 2, 3 joukon jo saa. Kuule, kutsu Mayday, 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 maailma huutaa. Ja nyt on päästy 12 eli viimeiseen kilpailukappaleeseen. Sen on säveltänyt ja sanoittanut Kari Kuuva ja sovittanut Kai Westerlund.
Kappale on nimeltään Lasikaupunki. Lavalle astuvat turkulaiset sisarukset Tutta ja Krista ja jo toista kertaa tänä iltana Tauski. Vuosien mittainen oli kaipuuni tää. Uskoa voinut en, se kaipuuksi jää. Kun aamulla kaupunkiin juna saapui ja innoissain, rinsin lapsuuden maisemiin. Kadut vieraat mä nähdä sain. Kiiltävät seinät vain, puut leikatut näin. Ja etsiä kauan sain, silti vaille mä jäin. Ovat juureni jääneet nuo lasikaupungin uumeni. Vanhat leikit vain varjon luo. Ostoskeskuksen kellariin. Ja usvaksi haihtui mun nuoruuteen. Ja maailma tää vaihtui kun matka tein. Ja usvaksi haihtui mun nuoruuteen. Ja maailma tää vaihtui kun matka tein. Nyt lapsuuden haavemaan mä näen kutsuvan. Sen seinällä nähdä saa hienon ravintolan. Sen maalasi muistoistaan joku kaipaava sielu kai. Nyt tuijotan freskoaan, on entinen sunnuntai. Ja nyt on sitten Suomen kaikki 12 Euroviisu-finalistia sekä nähty että kuultu, ja raadeissa alkaa ankara pohdinta. Mutta antaa raatien ihmeessä työskennellä ihana rauhassa ennen kuin pyydämme loppupisteet. Mutta täällä musiikki jatkuu, tosin hiukan erityyppisenä. Lupaavana pidetty kitaristi Jarkko Toivonen virittää iloksemme 2 kappaletta, Batucada ja Brasil.
Hyvät katsojat, jännitys tihenee ja H-hetki lähenee. Eli hetken kuluttua otamme yhteyden alueen raateihin. Nämä raadithan sijaitsevat Rovaniemellä, Turussa, Jyväskylässä, Kajaanissa, Helsingissä ja Joensuussa. Mutta ensimmäiseksi lähdemme kaikkein kauimmaksi, eli napapiirille asti. Rovaniemi, onko raadin puheenjohtaja Ritva Säilä valmiina? Kyllä ollaan valmiina täällä Rovaniemellä. No hyvä. Onko Rovaniemellä muuten lunta? Lunta meillä on, vaikka sinne Helsinkiin vähän lainaksi antaa. Ja ilmassakin alkaa olla toiveikasta kevään tuntua. Tänään on ollut oikea hiihtäjien ihannepäivä, pari astetta pakkasta ja paljon auringonpaistetta. No kuulostaa todella lupaavalta. Mutta kuullaan nyt Rovaniemen pisteet. Rovaniemen raati, johon muuten kuuluu 8 lantalaista ja 1 saamelainen, on antanut seuraavat pisteet. Laululle numero 11, 1 piste. Laulu numero 10, 2 pistettä. Laulu numero 1, 3 pistettä. Laulu numero 8, 4 pistettä. Laululle numero 9, 5 pistettä. Ja laululle numero 6, 6 pistettä. Laulu numero 5 saa täältä 8 pistettä. Ja täydet 10 pistettä tulee laululle numero 3. Paljon kiitoksia Rovaniemelle. Ja tässä vaiheessa on helppo todeta, mikä laulu johtaa selvästi kilpailua. Mutta Rovaniemeltä siirrymme Turkuun, Länsi-Suomeen. Ja Kari Purssila, raadin puheenjohtaja, oletko kuulolla? Hyvää iltaa Helsinki. Hyvää iltaa. Miltä turkulaisista on vaikuttanut tämä kappaleiden taso tänä vuonna? No aluksi me olimme kovasti hämmentyneitä, mutta kun tässä nyt on pikkusen kuunneltu, niin kyllä me olemme jakaneet ne tiukasti 2 ryhmään. Ahaa. Jonkunlainen pisteytyskin on toki saatu aikaan. No sehän kuulostaa mukavalta. Saammeko kuulla? Turun raati tuomitsee seuraavasti. Sävelmälle 4, 1 piste. Sävelmälle 7, 2 pistettä. Laululle numero 9, 3 pistettä. Laululle numero 8, 4 pistettä. Laululle numero 3, 5 pistettä. Laululle numero 5, 6 pistettä. Numerolle 1, 8 pistettä. Ja numerolle 11, 10 pistettä. Eli varsin erilaisia makunäkemyksiä on jo nyt nähtävillä täällä tulostaululla. Kiitoksia oikein paljon Turkuun. Ja sitten Keski-Suomeen, Jyväskylän raatiin. Jorma Hietamäki, kuuluuko?
kuuluu erittäin hyvin ja sinun äänesi vielä paremmin. No niin. Ja saammeko kuulla sitten nämä teidän pisteenne? Kyllä, Jyväskylän raadin pisteet ovat seuraavat. Eli sävelmä numero 9 sai 1 pisteen. Sävelmä numero 2, 2 pistettä. Sävelmä numero 5, 3 pistettä. Sävelmä numero 4, 4 pistettä. Sävelmä numero 1, 5 pistettä. Sävelmä numero 3, 6 pistettä. Sävelmä numero 10, 8 pistettä. Ja 10 pistettä sävelmä numero 11. Eli tällä hetkellä jännittävästi 2 kappaletta aivan samoilla sijoilla. Kappaleet numero 3 ja kappale numero 11. Kiitoksia Jyväskylään. Ja hyppäys Kainuuseen, Kajaaniin. Pertti Puskala, oletko valmiina? Täällä ollaan valmiina Kajaanissa. Onko valinta ollut helppoa? Aika tasaista on ollut. Ei mitään hirveitä riitoja ole syntynyt. No ei pahempia, ei pahempia. No niin, antaa kuulua. Joo, ja Kajaanin tulokset. Laulu numero 6, 1 pistettä. Laulu numero 5, 2 pistettä. Laulu numero 11, 3 pistettä. Laulu numero 4, 4 pistettä. Laulu numero 9, 5 pistettä. Laulu numero 7, 6 pistettä. Laulu numero 1, 8 pistettä. Ja täydet 10 pistettä laululle numero 12. Kiitoksia Kajaaniin. Ja tilanne on edelleen erittäin jännittävä. 2 kappaletta, kappale numero 1 ja kappale numero 11, aivan samoilla pisteillä, 24. Ja seuraavia sijoja on näkyvissä kakkossijalla Svart och Vitt, kappale numero 3. Ja jos nyt oikein tulkitsen tuota tulostaulua, niin numero 5, 19 pisteellä 3. sijalla. Mutta nyt yhteys Helsinkiin, eli tänne aivan lähelle. Arto Vilkko, kuuluuko? Kyllä kuuluu, hyvin kuuluu. Ja mitä mieltä ovat kappaleista helsinkiläiset? No kyllähän täällä on kuunneltu hiki hatussa ja tulokset ovat valmiina. Laululle numero 7 annamme 1 pisteen. Ja laulu numero 6, 2 pistettä. Sävelmä numero 12, 3 pistettä. Sävelmä numero 9, 4 pistettä. Sävelmä numero 5, 5 pistettä. Ja sitten kärkikolmikko sävelmä numero 3, 6 pistettä. Sävelmä numero 1, 8 pistettä. Ja tämä raadin voittaja, laulu numero 10, 10 pistettä. Kiitoksia Helsingin raadille. Eli tilannetta johtaa aivan selvästi tällä hetkellä, kuinka ollakaan, laulu numero 1, 32 pistettä. Ja kakkossijoja on näkyvillä edelleen laulu numero 3 ja laulu numero 11 seuraavana, yhdessä laulu numero 5 kanssa. Ja sitten vielä Karjalaan, varsinaiseen laulujen maahan. Ja onko Joensuun raadin puheenjohtaja Lea Tolvanen paikalla? Täällä olemme, oikein hyvää iltaa kaikille. Hyvää iltaa. Ja kertoisitko muuten, Lea, minkälainen on teidän raatinne kokoonpano noin ammattijakaumaa ajatellen? No, meillä on hyvin monipuolinen raati. Raatilaiset ovat eri ikäisiä ja tietysti eri ammateissa toimivia. Täällä on koululainen, palomies, kokki, työnjohtaja, emäntä ja niin edelleen. Ja tietysti kaikki ovat innokkaita kevyen musiikin kuuntelijoita. Kuulostaa kovasti tasapuoliselta, mutta kuullaan nyt pisteet. Joensuun raadin pisteet ovat laululle numero 9, 1 piste, laululle numero 12, 2 pistettä,
Laululle numero 4, 3 pistettä. Laululle numero 7, 4 pistettä. Laululle numero 11, 5 pistettä. Laululle numero 1, 6 pistettä. Laululle numero 5, 8 pistettä. Ja laululle numero 3 pohjoiskarjalaiset antavat 10 pistettä. Pääsenkö tähän väliin? Ahaa, täällä Erkki Pohjanheimo, joka toimii ylimpänä pisteenvalvojana, haluaa tarkentaa asiaa. Mä haluaisin varmistaa, ettei täällä päässä ole virhettä. Joensuun raadista kysyisin, minkä pistemäärän, kenelle annoitte 3 pistettä? Laululle numero 4. Aivan oikein. Korjaamme viimeisen tulostuksen ja onkohan siellä vielä muita? Mä luulisin, että nyt on Eli voitto... Nyt on kaikki kunnossa, kiitoksia. No niin, voitto on aivan selvä. Hyvät katsojat, Suomen Euroviisuvoittaja vuonna 1988 on Pepe Wilbergin sävellys Nauravat silmät muistetaan. Ja kappaleen on sanoittanut Kirsti Wilberg ja sovittajathan ovat Kassu Halonen ja Christian Jernström. Kutsun lavalle säveltäjän Pepe Wilbergin. Ja myös sanoittajan Kirsti Wilbergin. Ja sovittajat Kassu Halosen ja Christian Jernströmin. Oikein paljon onnea. Onneksi olkoon. Voisitko muuten kertoa, Pepe, minkälaisessa tilanteessa tämä kappale syntyi? Oliko se hetken inspiraatio, niin kuin yleensä taiteilijoista sanotaan, vai oliko se pitkän puserruksen tulos? No sekä että. Se oli lyhyesti ja ytimekkäästi sanottu. Toivottavasti olet rehellinen. Joo, täytyy sanoa, että mulle tuottaa vaikeuksia aina näiden A-osien säveltäminen. Tämä B-osa tuntuu, se tulee niin kuin itsestään. Mutta tuloshan oli erittäin hyvä, joten voit olla kovasti tyytyväinen. Entäs nämä sovittajat, ovatko he paikalla? Kassu Halonen ja Christian Jernström. He eivät ilmeisesti uskaltaneet tulla. No onneksi olkoon kuitenkin sovittajillekin. Mutta kappaleen esitti Boulevard. Oikein paljon onnea Boulevard-yhtyeelle, joka on tietysti jo vanha ja kokenut euroviisutekijä, joten ei kai jännitä liikaa, vai jännittääkö Eki? Anteeksi, mä en kuullut sun kysymystä, että voisitko toista? Niin, että olette niin kokeneita euroviisuesiintyjiä, että ei varmaankaan kannata enää jännittää. Ei, kyllä tämä kotimaan karsinta jännitti paljon enemmän. Täällä on paljon vaikeampi päästä jatkoon. Siellähän ei enää tarvitse kilpailla muuta kuin siitä, että voittaa niin kuin ihan varmasti. Niin kuin joka vuosi aina suomalaiset voittaa, niin taas me voitetaan niin kuin aina joka vuosi ennenkin. Ja nyt, hyvät katsojat, Suomen euroviisuvoittaja tänä vuonna on, mikähän se kappale olikaan? Nauravat silmät muistetaan, ja sen esittää Boulevard.
Sillä toisien joukossa helppo on kulkea yksin. Kaikkien huolia ystävyys helpottaa voi. Outoja ilmeitä, kylmiä katseita, muutamat ilmeettä aivan. Katsovat, kulkevat, tuskinpa kuulevatkaan. Astutaan ulos vuodesta uuteen maisemaan. Avataan korvat kuulemaan, rohkeasti vaan rentoudutaan. Heitetään turha jännitys pois ja nauretaan. Nauravat silmät muistetaan, ilmeikkäät vaan huomioidaan. Ihmisten kuorista, vanhoista, nuorista, kaikki on toisinaan yksin. Kaikkien huolia ystävyys helpottaa voi. Hauskoja ilmeitä, helliä katseita, uusia tuulia aivan. Katsovat, kuulevat, naurussaan riemu jo soi. Astutaan ulos vuoresta uuteen maisemaan. Avataan korvat kuulemaan, rohkeasti vaan rentoudutaan. Heitetään turha jännitys pois ja nauretaan. Nauravat silmät muistetaan, ilmeikkäät vaan huomioidaan.